Pallo pomppii elää keskialueella. Nyt tulee Velho toiseen suuntaan ja Velho tekee ottelun avaus. Iskee tuosta vastahyökkäyksestä pallon etu yläkulma. Tässä nähdään vielä uusintan. Joo, hyvä suora hyökkäys siinä hetken. Pallo oli vähän sekä... Tuo avausmaali saada ja saada totta kai uskoa omaan tekemiseen. Nyt tulee Jalonen laukaisupaikka ja Ossi Jalonen lyö pelin tasoihin. Taisen Jaloselle, joka lähtee keskustaan, niin ei lähtenyt tossa vielä ampumaan, vaan katso, siinä on peitot edessä, jatko liikettä ja haki sen linjan sieltä ja tota, hyvä laukaus meni sitten ohi Tuonosen. Ossi Jaloselle kauden 7. osuma ja se on 3. täysosuma. Nurmo Jymy pelissä. Naatti ja sitten tulee seuraava osuma, kun vielä käydään Ossi Jalosen maalia läpi. Se on Lauri Lainerilla melko helppo työ sivaltaa tuo pallo maaliin. Tosiaan Ossi Jalonen Nurmo Jymy-ottelussa onnistui maalin teossa ja sillä maalilla itselleen sivullakin tänne. Velho ja kokoonpano tuli ja samalla sitten tulee Velhojen tasoitus maali. Ykkönen vastaa Erävinkin ykkönen, nyt 2-0 Velhoille ja Erävinkin maali tehty muista ketjuista ja hyvin pelattu toi poikittaissyöttö, haettiin sieltä Koistinen tuolta toiselta siiveltä ja tota, sitä edelsi tuossa jo varsin hyvä paine ja tuossa nähdään vielä lähempää, niin ei saisi syöttö tuosta tietenkään. Niin pelillisesti kuin henkisesti Kiiso pelaa. Nyt tuonne laukoo sitten. Velhot johtoo tässä ottelussa. Ajassa 21-11. Riku Tuononen iskee nyt sitten kauden 6. osumansa. Ja siinä näkyy Santeri Kainulaisella missään vaiheessa varmaankaan tuohon palloon niin sanottua näköyhteyttä ollut. Ja se painuu sieltä maskin takaa. Ja Santeri Kainulainen on voimata. Joo, siellä jälleen nyt Kukkolan kenttä on erä ensimmäinen vaihto ja siinä Tuonen hakee keskustaa ja